Tuolla kakalla on toi... Tuossa fan. Aa, oh, näköjään. Toi fani. Siinä on tosi koikaloja. Oho, mikä pyssy. Joo. Minima. Onks nää sheriffi? Tuu, on tommonen lamautus. Tää on tommonen Roblox ase. Joo. One enemy remaining. Perseestä. Right there. Last player standing. Oho. Ampuu aika nopsasti. Diamond 2 laittaa haiseen. Tuhnut. Joo. Ai toi oli diamondi. Jaa. Mutta vittu mitä. La cucaracha, la cucaracha. Quick feed, quick trigger. Torakka. Oho, miksi tää meni sinnekin puolelle? Mee hiljainen. Midis kuuluu ääni. Joo, Reina B-linkis. Joo, okei, okay, jo B-linkis. Ne menee varmaan tonne A-alle, mut niinku linkin kautta vaan. Midis kuuluu lisää, niin... Aaaa! No näköjään kaikki siellä, kun... Oi vittu, joo. Joo. Tätä lakakka tekee. Ei mitään käry. Take it out. Sinne. What? Missä tapahtuu? Ei toi ainoa, ketä mä en oo vittu tägännyt. Ei saa. Oi, se oli pommi. Last player standing. Oi! Oh, Marsaleissi! Hieno. Tässä teille Spectre. Tässä on teille sheriffi. Mä lähden ulttaa. Mä eikö sä asetta. Mä saan niin varmaan sen. Mitä tapahtuu? Vittu. Peli tökki ihan vitusti. Mä sun ping äsken hyppäs 180. Kenen? Jorun Kekoon. Mun niinku friisaa tää peli välillä ihan kokonaan. Kiva. Joo, mulla teki sitä aikaisemmas. Silloin aluks. Niillä ekoil pari rundia. Mä oon niitä takan. Spike down B. One enemy remaining. Täällä on, mulla oli Vandal, täällä on Spectre. Kukarutsi. Tarvitsi joku Vandali? Ei. Ei kiitos. Onko tää Keko varmaan? Miksi tää on tolla? Onko sun Keko punainen Gaia tällä hetkellä? Joo. Sori. Midis kuuluu. Onko ne pudotti pommin tänne? Oi oi oi. Someone's A. Joo. Ai perseen reikä. The hunt begins! Jos saatte pidettyä ne, niin mulla on flänkki menossa. Minä kuolin. Fuck. Kuolin mä molemmat. Aha, vittu kivat pingit. Saatana. Spike planted. Joo. Saatana. Taas minällä kaakka. Joo, noilla on kaikilla kunnon negatiivinen pingi ja sit... Last player standing. Sit hyppii tosi paljon. Mä oon friisaa tätä pelipäsiä. Nice try! Kissa makellakin hyppii kahden. Ei vittu niitä on liikaa! The MVP is mine! Let's do this! Mä haluun oppailla tuolla.
Tää tuplauppaa tää. Hiljana. Reissi pääs linkkiin. Se on siellä, niinku siellä vesistössä. Ei kuoli. Pääskö mun jatkaa? Ei varmaan. Linkis pommi. Sake on täällä linkis. Se laittu vallin tohon. Tai pommi tulee vissiin alle. Mä oon katsoa tää liikki, ettei se tuu takas tänne. Ah, Reina kuuluu B:lle. Kuoli. Se on A. Taka on mun. Se on B:llä. Joo, se on B:llä täällä. Make me care. Big mistake. Sulla on appi, mutta sulle ei. Hei, kai voi ostaa sulle, se saa shieldi. Joo, mä voin ostaa. Tuu, taustanhan sä myös. Näitähän. Se voi melkein heittää sen OP, koska mulla on ulti. Ampuu joku tänne. Missä ne oikein ampuu? Niin mitä ei oo. Ampuu joku tänne. Mä näen vaan, että tossa, tuohon tuli luodin reiki. Kyllä pelaa nyt ihan vitu tulee passi. Tänne. Reinuska! Reinuska! Flash! Mä lähden otan, että myöry venät. B-linkit ihan vitusti tyyppejä. Varo, toaster. Lakkaakka lähti menee. One enemy remaining. Ei. Down, mid. En saanut sitä toista. Joo, me vaan. Se on linkis. Joo, se on edelleen siellä. 30 seconds left. Found you. Mitä tää on ollut täällä olla? Oppia. Mä tapoin sitä. Mulla on vähän rahaa, niin saattaa russea. Vähän kummalle saitille. La cucaracha. La cucaracha. B. Mä voin tulla tänne ainakin. Ai vittu! B-llä, siellä on mun oppi, sä lait valli siellä. Ei sitä. No ottaa. Ai niin, mullahan on seinä. Pommi on mitis. Sitähän mä tarkoitan, sä lait sen valli siellä. Pommi linkis. Ruus, sä voit messaa toisen puhettiakin. Puhet kuole. Sus. Eli friisaa taas. Pestä. Mitä juttua? Missä se oli se bombs? Linkis, B-linkis. Sun ees vai sun takaan? Siellä on B-linkis. Nice. Spike down, mid. Tähän kohtaa. Mitä vittu peli? Väh. Siinä ei! Mene perä. Sillä oppi se keijo, Lataa ruusu. Reloading. Ei tarvi kurkkaa sitä, tai jos menet tätä seinää pitkin pääs sinne, niin... Mä sanoin sitä laatikko seinää pitkin. Joo.
Kiloppi. Mä kakka lähti menee. Vaikka mä juohen saa. Haluatko sä opin? Mä voin ottaa sopin, mä voin ottaa sopin. Ei ku venää. Pystyskö vielä? Pystykkä. Miks sä heitit sen? No nyt mä voin ottaa tää opin. Vai haluatko sä kekoopin? Ne. Vittu, mä haluaisin lähteä uuttaa. Mä haluan saada ne oppii. Rip. Heitä se tuolta ylilaida. Neon on täällä. Saal. Au. Ai nice. Se on midissä toi Keijo jossain. Aaaa! Vittu se tuli takaa ja eestä vittu joka joo, paikasta. Joo se tuli meni midlinkistä varmaan. Joka paikasta pistetään. Joo no kaikki on. Kaikki on. Amateur. Dead. Nice. Reloading. Läntti. No sorbi, voit. Spike planted. Oi vittu! One enemy remaining. Renal ulti. Come on, let's go! Tää opin kanssa. Joo, älä vaan. me vaan kattoo missä se on. Joo. Se on varmaan B-longis. Niinku tää, okei, joo. Me suojaa. No siellä. Nice. Hyvää työtä, toverit. I killed someone. Hyvää. I killed two people. New fat, new tactics, keep it fresh, yeah? Mä oon täydet. Mä voin tää ruusalausta. Toasty. Mitä vittua? Mitä tapahtuu? Mitä ajoin, mikä toastii? Mä en vaan tätä hetkeä. Toastiina toastaa itseänsä. Guns don't kill people. Mä lähden ulttaa midiin. I kill people with guns. Aha. No mitä helvetti, niillä oli 2 diamondia, meitä on 4 ne vittu surrenderas. Vittu mitä pussy boy. 26%. Jep, 25. Ja mä muistan, älä siihen suuntaan. Mä sanoin, että me voitetaan tää. Kakkapäät. Käännistetään peli uudestaan, kun tää. No, käännistetään. Joo. Niitä varmaan vituttaa, että pelin paskin pelaaja oli silleen lame. Sä tapoit äsken. Mä käyn laittaa uuni päälle ja hakee vettä tukasta. Mitä vittu mun oppi vittu? Ei, se oli parempi kuin Marshall, ei vittu mitään peliä ymmärrä. Se on vähän parempi Aasiassakin. Tekee enemmän damakia. Jep. No varmaan enemmän helttiä tai jotain. Se oli se toka rundi, niillä ei ollut shieldi. Koska teit sen Marshallin. Joo, 4 lightsia, 1 heavy shield.